Onpas aurinkoinen ilma ulkoon. Tungen auton avaimen virtalukkoon. On mulla elä elämäsi täysillä mottoni. Käännän avaimesta ja käynnistän moottorin. Raskaan jalan lähen kiihdyttämään. Täydes vauhis mä haluun viihtyä tänään. Uhrialttarina auton konepelti. Siihen huvin vuoksi lähtee monen henki. Juoksevi ihmisiä, pakokauhusi. Ajetta yli ja makos nauruu siitä. Luukutan puskuri veressä ja vanhukset sekä muksutkin edestä. Hymyilen ja ajan vammasen päälle. Ikkunasta sen hampaat lens tänne. Liiskaan pari Jehova suojatiellä. Mihin ne on matkaa se luoja tietää. Eikä siihenkään katkee matka, kun rengas murskaa lasten rattaat. Pikkulapsi, pallojahdanneet, aivonestettä ja kallon kappaleit. Runsaasti verta, mikä levisi auton tuulilasi plus sisäelimi. Puskuris roikkuu suolen pätkii. Eletään tänään ja sit huomen häkkii. Jos mä jossain nopeuskameran noteraan, niin peukalo pystyssä aletaan poseraa. Mulla jo pienitka aihetta töötätä, kun silloin on ihmisiä vaikeempaa törmätä. Pyöräilijöit, tiellä on niit pari. Nyt ojassa ajettu kierroks fillarikkojen laudas nousee kierrosmittari. Tien sivuun lentää hieno liftari. Ei se mun kyyti os halunnut liftaa. Sit huudeli mukavial talutuskihnost. Mä säästin tahallani koiran taluttajan, koska se näytti hoikal taluttavalt. Ja perse näytti kyl vitussakin hyvältä. Mitä sä luulit on minullakin sydän? Ohi menneen tehtäviä sokeest rampa näky olis ollut varmast sokeraava. Mä en kattoo yhtä tien ylityksi. Lasin pyyhkiät nössöt hyvin pyyhki. Silmämuna lentää, se muistuttaa flipperi takana omaiset. Ruikuttaa itkevin, käy vähän sääliks. Jopas jotain huudan ikkunasta. Mä otan osaa, tykkään kattoo vahinkoi taustapeilis. Mun mielestä on vittun hauska leikki. Autopesuun mä kurvaamassa on. Ihailen, hymyilen punasta vahtoruumi. Jäänteitä harjoissa mukava kattoo vielä vahaus. Ja puhdasta taas on, ei oo lupassa sakko tai muutakaan. Ja kokatu kuvasta katoon, kun suhahdan pakoon. Tän täytyy olla Jumalan tahto. Se on tällaista, kun islami hurahdat kato. Tai ehkä mä haluva auta myyntiä, että kaupoista loppuu hautakynttilät. Mitä jos mä purikin amiskärpänä ja halusin flippaa ratiskännäten. Vaikutte chigaa TV:st saa. Tai sit mä pelaan liikaa GTA. Tai sit äkkinäisesti mulle tuli tarpeet, kun oli tylsä ja mieles huviajelu.